Morjesta. Hei, mitä nuoriso tekee syyslomalla? No kalastaa totta kai. Ensi viikon maanantaina ja tiistaina Eumer Fishing Centerissä järjestetään kalastuskursseja. Löytyy perhokalastuksen pikakurssia, missä keskitytään kirjolohen ja taimenen pyyntiin. Oho, tää taimen oli oikein virveliin napannut. Ja sitten meillä on myös kurssi merellä, missä keskitytään ahvenen sekä hauen kalastukseen. Ja perhokalastuskurssi toteutetaan maanantaina sekä toinen merikalastuskurssi. Ja tiistaina löytyy vielä kurssi merelle ahvenen ja hauen perään. Ja koska pohjoisessa se syysloma alkaa viikon myöhemmin, myös ensi viikon sunnuntaina ja seuraavan viikon maanantaina löytyy kurssi. Eli tuu opettelemaan perhokalastus, perhoheitto. Täällä on ihan huippuoppaat. Löytyy Harri ja Ville ja minä on paikan päällä. Ja me opetetaan sulle ihan kaikki tästä lajista. Ja vanhemmille hyvä juttu on se, että saatte omaa aikaa muutaman tunnin. Taikka voitte myös osallistua nuoren kanssa kurssille. Kurssit löytyy Eumerin verkkokaupasta kurssitosiosta. Ja sieltä voi tehdä sen varauksen. Ja kurssi maksaa 150€ per henkilö. Ja se kestää 6 tuntia. Ja kurssi sisältää välineet, eväät, oppaan ja opetuksen. Ja väitän, että 6 tunnin kurssin jälkeen te olette mestareita. Hei, varaa sun paikka äkkiä kurssille. Siellä on muutama paikka jäljellä. Nautitaan yhdessä syyslomasta. Kireitä siimoja ja nähdään. Luonnollisesti Eumerin tehtaan myymällä on koko syysloman normaalisti auki. Arkisin 9-4 ja lauantaisin 10-2. Tuu poikkeamaan paikan päälle, sillä meiltä löydät hyvän asiakaspalvelun lisäksi kaikki mitä perhokalastukseen tarvitaan, spintupet, jikikalastussysteemit ja ihan mitä mieleen tulee. Ja totta kai löytyy spintupehupparit, Eumerin snäpärit ja kaikki muu herkku. Nähdään, lämpimästi tervetuloa.